Tilaa mun kanava ja tykkää tästä videosta seuraavan 10 sekunnin kuluessa, jos et sä halua, että tämmönen hämähäkki tulee sun huoneeseen ikinä. Älä siis riskeeraa, vaan jätä tykkäys ja tilaa kanava. No niin, eli moro vaan kaikille ja tervetuloa uuden Boomi-videon pariin. Tässä videossa me käydään läpi 6 asiaa, mitä sä et tiennyt. Pakpastaa. Eli tosiaan tässä videossa me tullaan yhdessä käymään läpi 6 erilaista mielenkiintoista ja jännittävää tietoa tai faktaa Pakpasta. Ja jos te olette Pakpan faneja, niin kattokaa tää video ihan loppuun asti, sillä myöhemmin tällä videolla mä tuun kertomaan teille faktan, mitä edes isoimmat Pakpa-fanit ei välttämättä tienny. Mutta sen pidemmittä puheitta, muistakaa laittaa tykkäys tälle videolle, tilatkaa kanava, jos te ette vielä sitä ole tehnyt, ja lähdetään tsekkaamaan faktoja. Pakpasta. Numero 6. Pakpan nimi. Moni teistä tuntee Pakpan, no ihan vaan Pakpana, mutta Pakpan oikea nimi on itse asiassa Beata Rodas. Ja jos tää on semmonen fakta, minkä sä tiesit, niin muista katsoa video eteenpäin, sillä myöhemmin tällä videolla mä tuun kertomaan esimerkiksi sen, mistä toi nimi Pakpa itse asiassa tulee, eli jatka videon kattelemista. Numero 5. Pakpan asuinpaikka. Pakpa on aikaisemmin asunut Vaasassa, joka on suhteellisen pieni paikkakunta, mutta nykyään Pakpa itse asiassa asuu Vantaalla. Vantaa on aika laaja alue ja Vantaalla on eri paikkoja. Hauska sattuma on se, että Pakpa itse asiassa asuu samalla alueella, missä mä asun, ja mä oon itse asiassa huomannut tai nähnyt pari kertaa Pakpaa, kun mä oon käynyt esimerkiksi kaupassa. Mä en halua kertoa teille tarkasti, että missä Pakpa asuu, mutta siitä huolimatta Pakpa asuu tällä hetkellä Vantaalla. Numero 4. Mistä nimi Pakpa tulee? Pakpan nimi, eli toi Pakpa tosiaan tulee hänen isältään, joka käytti tota nimeä Pakpa, kun hän nuorempana pelasi videopelejä. Ja itse asiassa tää mun käyttäjätunnus tai nimi, eli Boomi, tää ei tuu keneltäkään mun läheiseltä tai muulta, mutta mun toisen kanavan, eli Höge-nimisen kanavan nimi tulee mun isältä, vähän niinku Pakpankin nimi tulee hänen isältään. Eli tosiaan toi Höge on mun isän lempinimi, ja siitä mä sain idean tehdä mun kanavasta nimen Höge, koska myös mulle on tullut lempinimeksi toi Höge, mua kutsuttiin koulussa Högeksi, ja mä en tiedä teistä, mutta mun mielestä Höge on aika lyhyt ja semmonen osuva nimi, minkä varmasti moni teistä tietää, ja se on semmonen, mikä jää helposti päähän. Jos te ette vielä oo käynyt tilaamassa, niin käykää tilaamassa toi Höge-kanava, sillä mä teen sinne todella paljon erilaisia pelivideoita. Kertokaa kommenteissa, onks teidän perheenjäsenet tai vaikka teidän kaverit antanut teille jotain lempinimiä. Ei tarvi kertoa sitä lempinimeä, mutta kertokaa vaan, että kyllä tai ei. Onks teille annettu ikinä mitään lempinimiä? Numero 3. Pakpan kouluajat. Niin kuin te varmaan tiedätte, nykyään Pakpa on jo ihan aikuinen ihminen, mutta ennen kuin Pakpa oli aikuinen ja hän kävi vielä koulua aktiivisesti, niin Pakpaa itse asiassa kiusattiin esimerkiksi peruskoulussa sen takia, että Pakpa on tyttö. Ja Pakpa tykkää pelata videopelejä. Tää on aika stereotyyppinen ajattelutapa, että tytöt ei muka saisi pelaa videopelejä, tytöt ei osaa pelaa videopelejä. Jos haluaa pelata videopelejä ja on tyttö, niin se on ihan fine. Se on täysin ymmärrettävää ja täysin hyväksyttävää. Ja ei pidä olla minkäänlaista estettä sille, että ei saisi pelata tai ei voisi pelata pelejä, vaan se tekee, että on tyttö. Mun mielestä se on siistiä, jos tytötkin nykyään uskaltaa enemmän pelata videopelejä ja tykkää pelata videopelejä. Ja mun mielestä on myös täysin hyväksyttävää, että jos vaikka pojat haluaa tehdä jotain, mitkä on ehkä enemmän aikaisemmin ollut tyttöjen hommaa. Eli tosiaan esimerkiksi tanssiminen tai cheerleading voi olla joidenkin poikien mielestä myös todella hauskaa ajanvietettä tai harrastusta, mutta harmillisesti kyllä näitä harrastuksia ja ajanvietteitä vieläkin lokeroidaan tiettyyn sukupuoleen. Miten Pakpan kiusatuksi joutuminen vaikutti sen jaksamiseen ja mielialaan? Kyllähän se niinku latistaa jaksamista, että tulee niinku tosi semmonen, kun on niin, kuin niin negatiivinen olo koko ajan ja sitten ajattelee itsestänsä kauhean negatiivisesti, kun niin kuin kiusataan, tulee semmoinen riittämätön ja mitätön olo, niin sehän saattaa niin kuin pahimmillaan vaikka masentaa ihmisen, että ei siitä niin kuin ainakaan mitään positiivista tule missään nimessä. Ja koulussa niin kuin oli silleen, että vähän niin kuin saattoi olla jotain sellaista härnäämistä, mutta sitten niin kuin kotimatkoilla se on yksi semmoista, että niinku kisko mun hiuksia ja vaatteita ja sylki jopa pää. Numero 2.
Pakpan ikä. Tän videon kuvaushetkellä Pakpa on 29-vuotias, eli Pakpa on tällä hetkellä mua 5 vuotta vanhempi, koska mä oon 24-vuotias. Mulla on itse asiassa noin kuukauden päästä synttärit, eli sit mä oon 25-vuotias. Ja niin kuin kaikki meistä, niin totta kai myös tubettajat viettää synttäreitä. Osa meistä saattaa viettää synttäreitä kaveriporukalla, osa meistä saattaa viettää synttäreitä perheen kesken, ja sitten pieni osa ei välttämättä vietä synttäreitä ollenkaan. Se riippuu aika paljon omasta elämästä ja siitä, että haluuko niitä viettää vai ei. Kertokaa kommenteissa mulle, vietättekö te yleensä teidän tai vaikka teidän kavereiden synttäreitä, vai onko synttärit teille semmonen asia, mikä ei niin paljon kiinnosta? Mä en oo vielä varma, että mitä mä teen mun synttäreillä, mut kyllä mä niitä ajattelin jotenkin viettää. Numero 1. Pakpan rikosasia. Tää on se asia, mistä mä puhuin tän videon alussa, ja moni teistä ei välttämättä tiedä tästä, tai jos te tiedätte, niin te ette oikeastaan tiedä, mitä tässä on tapahtunut. Elikkä Pakpaa siis syytetään veropetoksesta tai tämmöisestä verohuijauksesta, koska Pakpa on jättänyt monia vuosia sitten verottajalle ilmoittamatta tulojaan, ja tästä on tosi kauan aikaa, ja Pakpa on tästä itse asiassa tehnyt jo tämmösen selvennysvideon, koska mä en halua ajatella kenestä ihmisestä pahasti tai negatiivisesti, niin mä en usko, että Pakpalla oli tässä mitään pahoja taka-ajatuksia, vaan tää on ihan väärin ymmärrys tai niinku epähuomiossa tapahtunut, mutta tsekataan tähän väliin klippi, missä Pakpa selittää tätä omin sanoin, niin te voitte kuulla, mitä Pakpa halusi kertoa tästä. Hello, mä oon Pakpa, ja tää video tulee tosi paljon poikkeamaan mun normaalivideoistani. Mä veikkaan, että enemmistö teistä myös näiden vuosien aikana on huomannut, että mä en oo perussomettaja, joka jakaa yksityiselämäänsä someen. Mä oon niinku just päinvastainen. Mä en tykkää yhtään jakaa mun yksityiselämääni someen. Nyt mä teen kuitenkin poikkeuksen, ja mä aion puhua mun yksityiselämästäni tällä videolla, koska mä veikkaan, että enemmistö tai suurin osa ehkä teistä on huomannut, että musta puhutaan lehdessä, että mua syytetään kirjanpitopetoksesta ja veropetoksesta. Tää tapahtui noin 5-6 vuotta sitten, jolloin mä olin noin 22-vuotias. Oman huolimattomuuteni takia mulle kävi näitä tai nämä kirjanpito-ongelmat ja verojen myöhässä ilmoittamiset. YouTube oli siihen aikaan niin uusi juttu. Sitä ei niinku nähty työnä. Ihmiset ei niinku ajatellut sitä työnä. Niin. Eli niin kuin te tuosta klipistä varmaan huomaatte, niin Pakpa aika hyvin selitti tästä, että mitä on tapahtunut ja minkä takia. Ja rehellisesti, koska Pakpa on niin hyvä sydäminen ihminen, niin mä en usko, että se on tehnyt tahalteen mitään pahaa tai ilkeetä. Enkä mä voi kuvitella, että Pakpa olisi perimmiltään mikään paha ihminen. Ja tässä pitää olla sen takia varovainen, eikä saa liikaa lähteä syyttämään puolta tai toista. Ja mä toivon, että Pakpa silti pystyy jatkamaan videoita ja viihdyttämään meitä, sillä Pakpa on yksi parhaimmista tubettajista Suomessa, ainakin mun mielestä. Mutta jos te olette kattonut videoa tänne asti, niin kommentoikaa kommentteihin tähän väliin. Moi Boomi! Niin mä tiedän, että sä katsoit tän videon loppuun asti, ja klikkaa nyt sun ruudulla olevista videoista. Nää videot, mitkä sun ruudulla näkyy, on valittu just sua varten, eli klikkaa jotain näistä videoista, me nähdään siellä, ja tähän väliin se ois mun, eli Boomin puolesta. Moikka!